äänestä ja sen etenemisestä ja myös norruista ja myyristä ja lepakoista. Miten ääni etenee? Mikä on äänen taajuus? Mitä tarkoittaa hertsit? Aloitetaan nyt tämän pieni juttu tästä luonnepaperista. Ihminen prosessoi korviensa välittämää ääntä monin eri tavoin niin, että äänestä erotetaan informaatiota. Ja ääntä tulkitaan ihmisen havaintomaailman perusteella yhdistäen muistikuviin ja opittuun tietoon. Ihmisen kuuloalue on noin 20-20 000 hertsiä ja se heikkenee iän mukana. Erityisesti korkeiden taajuuksien kuuleminen heikkenee ensimmäisenä, jolloin vanhukset voivat todeta muun muassa sitaateissa, että heinäsirkat ovat kadonneet heidän elämästään. Korkeimpia ääniä kuulevat lepakot maksimissaan noin 150 kHz, eli 150 000 hertsiä. Ja matalempia ääniä kuulevat myyrät minimissään 1 hertsi. Äänen suunnan havaitseminen perustuu siihen, että äänellä on oikean ja vasempaan korvaan eri matka. Kahden korvan välisen äänen aikaeroon ihminen huomaa hyvin, mutta ei kovin pienillä taajuuksilla. Korkealla äänillä on lyhyt aallonpituus, muutamasta senttimetristä muutamaan kymmenen, ja siksi niiden tulosuunta voidaan arvioida varsin tarkasti. Matalien äänien tulosuuntaa ihminen ei pysty havaitsemaan, siksi yksi bassokaiutin riittää, mutta korkeille äänille pitää olla useampia lähteitä. Korvien välinen välimatka vaikuttaa siihen, miten äänen tulosuunta osataan arvioida. Norsu on tässä parempi kuin hiiri. Toiselta norsulla korvien välinen matka on korkeilla äänillä useita äänen hetkinen luetaan alusta. Toiselta norsulla on korvien välinen matka korkeilla äänillä useita äänen aallonpituuksia ja tämä voi aiheuttaa virheellisiäkin aistimuksia, eli tulkintoja. Äänen tulosuunnan arviointi liittyy myös muihin aisteihin, erityisesti näköön. Äänen kuvitellaan tulevan sieltä, mistä se näköhavainnon perusteella tulee. Tämä kehittää korvia, joistakin äänistä saadaan muilla aisteilla vahvistus tulosuunnasta, joistakin ei. Ihminen oppii pikkuhiljaa arvioimaan äänen tulosuunnasta. Tulosuunnan kuulovaraisesti, vaikka muut aistit eivät havaintoa vahvistakaan. Ja nyt menen sitten sen norsun käyttämään äänen taajuuteen. Norsu käyttää viestittäessään toiselle laumalle ultramatalia ääniä. Norsulla tämä on keskimääräisesti tämä äänen taajuus 14 kHz. Ja se voi kuulua jopa 340 kilometriä. Tätä ultramatalaa ääntä
käytetään myös laivoissa sumusireneissä ja aikoinaan myös merellä olevissa saarissa eräänlaisissa majakoissa oli tämmöisiä vekottimia, mitkä päästivät tätä ultramatalaa ääntä, joka etenee hyvin kauaksi. Siis mitä korkeampi äänentaajuus, sen lyhyempi kantomatka. Ja äänentaajuus on vähän se, mitä korkeampi se äänentaajuus on, niin sitä suoraviivaisemmin se etenee. Jotenkin kiilamaisesti. Ja esimerkiksi jos kulman takaa kuuluu korkea ääni, niin se mutka vaimentaa sitä tavattoman voimakkaasti. Ja mikä sitten on korkein mahdollinen ääni? Se on varmaankin tuo hyperääni, joka oli tuolla lepaku käyttävät sitä 150 kilohertsiä, mutta puhutaan, tai äänen taulukko ulottuu jonnekin tuonne 200 000 hertsiin. Ja sen tällaisia ääniä ei sitten pysty havaitsemaan muuta kuin jollain mittalaitteella, että ne menevät sitten jo kaikkien eläinten kuuloalueen ulkopuolelle, eikä mikään eläinkään pysty näin korkealla äänentaajuuksilla ääntelemään. Miehen ja naisen puheen äänistä sen verran, että miehen äänen perustaajuus on noin 100 hertsiä ja naisen noin puolet enemmän, noin 200 hertsiä. Eli mies ääni on matalempi, naisääni on korkeampi, mutta siinä on sitten suuria yksilöllisiä eroja. Musiikissa korkein ääniala on naisen koloratuuri sopraano, jonka hertsilukuusta en nyt sitten osaa mennä sanomaan mitään, mutta tämä on niin musiikissa korkein ääni, siis laulun ääni, soittimesta. En nyt mene muuta sanomaan, mutta soittimien perusviritystaajuus on 440 hertsiä, joka sovittiin joskus aikoinaan, oliko se Lontoossa vai missä se oli, tämän taajuuden hertsilukuuna. Ja tämä on sitten nykyisin musiikin käyttämä tämä viritystaajuus, eli se on standardisoitu. Tämä äänestäjä sen etenemisestä.